Markus Kojo. Joo, olin Kojon ensimmäisen kerran näin pari vuotta sitten pitsiturnauksessa ja kiinnitin huomiota, että puistelutekniikassa oli aika paljon petrattavaa ja se aiheutti tietynlaisia käppejä tuossa ja siinä oli aika iso niin sellainen kehityskohde tietyllä tavalla, että se liikkeen jatkuvuus, sulavuus sitä saataisiin sinne ja sitten ennen kaikkea sitä hanuriosastoa niin vedettyä vähän alaspäin, jolloin ei tulisi reagointia, vaan tulisi pelkkää niin kuin aktiota, eli ei koko ajan pystyisi tekemään. Harmittavasti Koilava oli rikkonainen vuosi, aloitti silloin, oli loukkaantunut, tuli syksyllä uudestaan loukkaantui ja sitten valitettavasti sairastui vuodenvaihteen kieppeillä ja sitten tehtiin yhteinen päätös ja kävi olkapääoperaatiossa tuossa noin niin nyt on sitten valmiina aloittaa hänelle erittäin iso vuosi mun mielestä kyseessä ja just sellainen tietyllä tavalla pystyy pelaamaan kovaa, mutta liikkuu sitten tosi hyvin ja se mikä oli, siellä oli muutamia sellaisia valonpilkahduksia, tuli maali taakse luistelua sieltä täydestä vauhdista, niin valtavia bullet-syöttöjä sinne keskialueelle ylös, niin kun tuli ihan millin tarkasti, niin mielenkiintoista nähdä, että saisiko tällaiselle, niin kun, löytyisikö sellaista niin kun sarjatoistoa, jolloin sitten voisi niin kun mielenkiintoista nähdä, että mitä tapahtuu, koska kaikkihan pitää häntä vaan ilkeänä pakkin kilttikaveriassa, kuin mikä. Mutta on mielenkiintoinen vuosi ja edelleen siellä on se tietyllä tavalla ne tietyt samat haasteet, mitkä oli tällekin vuodelle. Mutta niitä lähdetään jumppaamaan ja nyt Kojo pääsee, pääsee heti alusta hyvin rytmiin mukaan ja toivotaan vaan, että pysyy ehyenä ensi kauden. Niin. Jännä nähdä. Mäkään en osaa yhtään niin kuin aavistella, että mitä sieltä voisi olla tulossa.